No niin, hei! Mä en tiedä yhtään minkälainen äänenlaatu tuosta videosta tulee olemaan, ja mä oon siitä todella pahoillani. Mut joo, eli mun nimi on Bermary, ja tää on mun ensimmäinen Dress to Impress video. Ja ensimmäinen video ylipäätään tällä kanavalla. Mitä voisin itsestäni kertoa, mulle tuli hemmetin tylsää etänä päivänä. Ja päätin sitten vaan alkaa kuvaamaan videota ihan ilman sen suuremmin käsikirjoituksia. Kello on 11 yöllä ja mulla on Pepsi Maxi jääkaapissa. Niin ajattelin, että vois tehdä tällaisen samalla ajalla. Kuten te näettekin, mä en tiedä näkyykö mun hiili tässä. Tämä on hyvin suunniteltu video. Kuten voitte huomata, niin mä oon vähän pelaillut tässä etukäteen Trendsetteriin asti. Et joo. Joo, mä ajattelin, että voitais luolamiesteemalla lähteä liikkeeseen, koska muinainen sivilisaatio kyseessä. Ja mulla ei todellakaan ole niitä eventtikamoja, joilla mä olisin voinut tehdä vaikka Rooman tai Egypti-asun. Mun mielestä Egypti-asun, niitä tekee tyyliin kaikki, ne on todella ylikäytettyjä tässä teemassa. Niin on varmaan tämäkin, mutta luovuus ei nyt riitä. Mä en tiedä, että mikä sais näyttämään tän eniten turkismaiselta. Se on varmaan toi matte. Laitetaan speedwalkingia vähän se, että päästään nopeemmin. Mä en yhtään tiedä, mitä mä voisin lisätä tähän asuun. Laitetaan vaikka joku hiukset. Mut joo. Tää on mun ensimmäinen pelivideo. Ja mä tuun todennäköisesti tuppaamaan tälle kanavalle. Toivotaan, että jos yksi ihminen katsoo tätä, mä en todellakaan oo varma, miten tää lähtee liikkeelle. Ja miten tää toimii. Mut joo, onhan tällainen yksi kiva olla olemassa, jos joku katsoo tätä videota tähän asti tai katsoo tätä videota ylipäätään ollenkaan, niin tulkaa hei kommentoimaan jotakin. Tässä tulee varmaan tosi lyhyt ja video suoraan jostain 2011-luvulta Suomi-tubeaikoja, mutta joskus sellaisia videoita on. Noin hiukset oli aivan liian siistiä. Sovit tähän teemaan, niin se pitää olla vähän sellainen räjähtänyt ja pitkän oloinen. Vaikka tuollainen. Sitten kengät. Minkälaiset kengät vois olla? Otetaan vaikka nää. Tässä tällainen. Älkää kysykö miten mä oon päässyt Trendsetterin asti. Minä en todellakaan tiedä. Todennäköisesti sen takia, että mä pelaan tätä peliä ihan liikaa. Hashtagillä työttömyys. Saamani, mä en tiedä. Voinko mä jättää tätä video? No varmaan mua on pakko kai se voida, koska mä en saa editoida videoita. Olipa kerran pakotetun kuulonen läppä. No niin, sopiiko tää tohon? Kai se sopii. Tulee vähän siitä kiviset ja sotaset mieleen, jos joku tietää sen. En ole varma. Mä voisin pari kerrosta pelata tässä. Mut joo, joo. On toi ihan kiva. Siis, kyllä tää on hyvä peli ja kyllä tätä tykkää pelata. Sitten vähän layeringiä. Tämä täysin turhaan, koska tämä ei tule tässä näkymään. Mutta no ainakin saa tehty jotain. Joo. Jotain tällaista. Mut joo, mitäs teillä menee?
kysyy ihminen, joka yksin itsekseen kykkii huoneessa ja puhuu neliskulmaiselle laatikolle. Mutta joo, miten teille menee? Voitte jättää kommentteihin, jos joku eksyy katsomaan tätä videota. Nyt mä yritän tosi kovasti olla hauska. Se ei tuu toimimaan. Mut joo, tästä tuli tällainen hirveä kyhäelmä, mutta katsotaan nyt. No niin. Okei, ensimmäinen asu ei oo teema. Ellei tää nyt kuvasta jotain tulevaisuutta, jossa Nicki Minaj tai joku on jotain muinaista sivilisaatioa. Seuraavaksi on minä. Ja kuten kaikki test-tekijät nyt vaan Pose 27 tulille. Koska miksi ei? Näin me voitetaan, kuulkaas. Tämä strategia ei voi epäonnistua. Okei. Justified-versio jääkauesta. Tämä ei oo hyvä, mutta hei, vois olla huonompi. Annetaan nyt 1 tähti. Ja ennen kuin kukaan kritisoi mua tähtisysteemistä, niin mä oon todella ankara myös itselleni sekä muille. Joten mä annan tähtiä todellakin kitsaasti ylipäätään tällaisissa peleissä. Et se ei johdu siitä, että haluan voittaa, se vaan johtuu ankaruudesta. Joo, toinen oli 1 tähden asu. Se ei sopinut taaskaan teemaan. Eikä sovi tämäkään teemaan. En todellakaan tajua, mitä tässä haetaan, mutta ihan hieno sopis siihen tutki teemaan, jos sellainen olisi. Mutta ei. Ei. Nyt tuli vaan, että tää on siis ihan vitonen. Tai oikeastaan mua häirittää noin sukat tossa. Ja noin kengät. Mitä enemmän mä katson niitä, sitä enemmän mua häirittää, koska ne ei oo glitterit ja siitä lähtee 1 tähti pois. Jep. 1 tähden asu. Ei voi muuta sanoa. Pitäis mennä varmaan pelaa Pro-serveleillä, mutta siellä mä en menesty. Nytkö se on loppu? Halleluja. Halleluja. Paljonko tähtiä sain? 8. Okei, no mun asu olikin ihan kamala. Et ennen saa syyttää ihmisiä siitä. Vois silti vaihtaa servuun, mut hei, ei nyt jaksa tän takia. Ehkä jos mä teen joskus ihan hyvän asun jossain vaiheessa, niin sitten... Ja tippuminen tuli. Tältä se elämä tuntuu. Mut tuolla on siis vielä rahaa, että ei noin muillakaan nyt niin hyvä tuuri oo ollut. Hitto. Mä en välitä rahasta niin paljon, mä haluun... Ja siellä joku pääsi jo. Okei. Mä oisin vaan halunnut sen kultaisen rahan, kun niissä saa todella hyvin näitä. Varsinkin kun on tuplan käytössä, kuten mulla sattuu olemaan. Mä oon hyperfiksaatoitunut tähän peliin. Minun idolini. Saamasi. Mulla ei oo idoleita. Mä oon sellainen ihminen, että mä en yleensä idolisoi ketään. Joten paetaanpa tässä tilanteessa nyt ja mennään Fliipeen puolelle hetkeksi, jotta saadaan parempi teema. Ainoa ihminen, jota mä elämässäni oon ihailu on Anne Frank, ja hänestä en nyt jostain eräästä syystä viitti alkaa cosplayta tekemään.
Voi olla, että YouTube ei tykkäisi ja mun kanava bännättäisi ennen kuin tää mun mahtava YouTube-ura on ees kuule alkanutkaan. Otatteko muuten sitä uutta ystävänpäiväteemaa? Tai odotatko sinä yksi ihminen, joka eksyt katsomaan tämän videon todennäköisesti sattumalta? YouTuben algoritmit eivät tule tätä videota suosittelemaan varmaan kenellekään, koska niin YouTube toimii. Ja koska mulla ei todellakaan oo mitään tapaa mainostaa mukana vaan yhtään missään, koska mä en oo sosiaalinen henkilö, eikä mä halua, että kaverit kattoo tätä. Saavasi. Toivotetaan aika myös nopeemmin. Mut joo. Ei siis sillä, mutta mun pitäis vielä koketa, että hei tuolla on kultairaha. Mennään sinne. Millä tähdät rahaa? Ei mulla siinä, mutta pitää tänään vielä kukata jauhelihaa, joka menee vanhaksi tämän päivän puolella. Okei, Dark Academia on teemana. Tämä voidaan sentään toteuttaa. Tää mulla siittää ideat. Mitä mä oikeesti toivon, että tää video, jonka mä nyt tässä oon kuvaillut, niin että tää jää tupeen, koska näillä mä kuvasin siis tätä pelileikkeiden avulla. Mulla ei oo siis mitään ohjelmaa, mä oon ihan liian köyhä kelasotta sellaiseen, niin mä toivon, että tää jää mun tietokoneelle eikä katoa, koska kun mä kuvailin siis noita testivideoita, mä kuvailin niitä varmaan 10, niin osalla niistä oli tosi ikävä tapa kadota vaan. Mä toivon, että tää nyt säilyy sukupolvien muistolle, jotta voi pelata sitten myöhemmin kummottelemaan, että mitä kaikkea siitä tuli lapsena tehtyä. Kuppisopipa tän. Jos mä laitan tän ja sitten onks se joku sellainen mä en nyt tälleen. Niinku tälleen, mutta musta on. Mä en nyt muista. Mä en käytä näitä niin usein. Tämä tekee varmasti jotain. Sitten silkiksi laitetaan. Sitten kun ois vippi, mutta kun ei ole, koska tässä kyllä kellaa tukia odottamassa. Niin silkiksi, silkiksi. Yleensä mun asuilla on tapana niinku alkaa tällaisesta ja sinne muuttuu ihan ihmeellisiksi jossakin vaiheessa. Silkkiä. Tässä kyllä silkki on kiva, mä olisin kyllä liettua kenkäidean ihan suoraan, mutta älkää kertoko hänelle, että olen syvältä. Ai saamari, nää vitsit en ollut ketään pääsi mua, mutta mulla onkin ihan hito huono huumorintaju muutenkin. Karssi ja tää menee valkoiseksi. Nyt mua häiritte ihan hirveesti, että saisiko tämän? Mua häirittää toi. No ihan sama, ei katota sinne. Kato, näin ne ongelmat katoaa, kun niitä ei vaan yksinkertaisesti huomioi. Näin elämä toimii. Jos joku sanoo muuta, niin se on vale. Huonoja elämänopetuksia lapsille vain tältä kanavalta. Mitä tässä tulee joku Wednesday Addams? Ai saamari. Mun pitäis sekin sieltä kattoo, mä en oo sitä vielä tehnyt. Mut joo. Mitäs? Tässä muuten nyt tästä Wednesday Addams. Mistä otetaan leluukille, kun siinä nyt vahingossa sellainen tuli? Vaikka ei ollu edes tarkoitus, mutta jep. Eihän mulla ole tarkoitus tehdä tätä videota.
satuin tekemään, koska edellinen YouTube-kanavani loppui tänään. Ja mulla tuli hirveä henku tehdä videoita. Ei mulla aikaisemmin tällaista ollut. Voitaisiin voittaa ehkä. Ehkä. Optimismi on ystävä. Ai hitto, hyvä. Mä en myös sano, että mä oon hyvä, mutta mä oon tottunut tekemään just sellaisia yliluonnollisia asuja, kuten Divine Beings tai jotain sellaista. Niistä mä tykkään, kun niissä pääsee kunnolla leikittelemään. Siellä meidän Wednesday Addams saa vähän kääriäluukia. Se miksi ei? Ihmiset pitävät käänteestä, joten toivottavasti he myös pitävät tästä asusta. Tää pois. Äkkiä. Kyllä hemmetti. Ei hirveä pitäisi tehdä ihmisoikeusrikkomus, kun joudut todistamaan tuota. Ja tässä kato opitte, että 30 sekuntia se on tosi pitkä aika alkaa säätää näitä juttuja. No niin, meidän VTC on valmis. Katsotaan jos voisi lisää tietoa nopeasti toivon. Ja nyt kyllä loppuusat. Yes. En mä uskalla lisätä vielä mitään. Mä kuitenkin pilaan se. Mä oon näyttävän taitava pilaamaan asioita. Alkaen ihmissuhteissa ja päättelen pelivideoihin. Mä skillyn läpällä, että Wednesday Addams, jotta ei luulisi, että tää on tarkoituksella tehty. Tämä ei kyllä ollut tarkoitus. Mulla ei ollut mitään artistisista visiota takana. No niin, siitä vielä. Hetkutuksella voittoon! Okei, tää näyttää koululukilta, mutta mä en osaa sanoa, että mitä pimeätä tässä on. Joten 1 tähti automaattisesti. Okei, ota siitä 1 tähti. Tässä sama ongelma. Koululukki on, pimeys on täysin. No, hän lähti. Okei, mä näen tässä jotain. Tää saa 1 tähden. Jep. Joo, ei. Minioni. Ei liity mitenkään teemaan. Katsotaan vielä tuon kuvaus. Studios Lab, joo, ei oo todellakaan ole teeman mukainen. Ei liity teemaan taaskaan, eli 1 tähti. Automaattisesti. Koska jos ei liity teemaan, ei saa tähtä. Se on sääntö, lapset, muistakaa se. Nytkö se on loppu? Joo. Hei, halleluja, mehän voitettiin! Tämähän on ihan hieno, mahtavaa. Lopettaa video, voittoon, wuhuu! Mutta tässä. Tykätkää jos haluatte ja tilatkaa. Jos ei ole muuta tekemistä, eipä tässä muuta. Ootte rakkaita honeypuppeliinit.